Kristusta. Ja tämän sunnuntain aiheeksi on ilmoitettu Kalevalan henkinen perintö. Ja halusin tämän aiheen siksi, että tämä on tavallaan kuin Suomen satavuotisvuoden kunniaksi hieman pohtia kansalliseepoksemme Kalevalan merkitystä ja perintöä Suomen kansalle. Ja samalla myös raottaa sitä verhoa, joka tuntuu olevan aika pysyvästi ja tiukasti kiinni, eli Kalevalan henkistä sisältöä. Me tiedämme, että ensimmäinen Kalevala ilmestyi vuonna 1935 ja uudistettu laitos 1849 Elias Lönnrotin toimesta. Ja se on käännetty, tietoni on vuodelta 2012, 51 kielelle. Ei tosinkaan kaikki käännöksiä ei ole julkaistu, mutta joka tapauksessa. Ja katkelmia Kalevalasta on kirjan mukaan käännetty 225 kielelle. Eli Kalevala tässä tällaisena ulkoisena runoteoksena on kyllä varsin laajalle levinnyt maailmassa. Ja nämä tiedot perustuvat Suomen kirjallisuuden seuran tämmöiseen Kalevala-julkaisuun. Yleisesti maailmalla on siis tunnustettu Kalevala yhtenä suurista kansanrunouseepoksista ja rinnastettu sitä jopa intialaisten Mahabharataan ja Homeroksen Iliakseen ja Odysseiaan. Ja jos ajatellaan, minkälainen Suomi oli 1800-luvun puolessa välissä silloin, kun Kalevala ilmestyi, niin oliko täällä nyt silloin vähän päälle 1 000 000 asukasta, ja tämä oli varsin pieni, köyhä ja kurja Venäjän provinssi, vaikka se nyt suuri ruhtinaskunnan nimellä kulkikin, mikä toisaalta oli kuitenkin Suomelle onnenpotku, että jouduimme venäläisten yhteyteen siinä vaiheessa. Mutta jos ajatellaan Kalevalan ilmestymistä, niin tämä ensipainoshan oli 500 kappaletta, ja kustantajalta kuulemma kesti toistakymmentä vuotta myydä tätä Kalevalaa, ja sen ajan sivistyneistö, joka yleensä edes kirjoja osti ja hankki, oli tietysti ruotsinkielistä, eikä välttämättä lukenut koko Kalevalaa tai kyennyt ymmärtämään sitä. Ja sen ajan yleinen käsitys oli hyvin pitkälti se, että suomen kielellä ja kansalla ei ole koskaan ollut mitään kulttuuria eikä varsinkaan mitään mainittavaa historiaa, ja suomen kieli on yksinkertaisesti niin tyhmä kieli, että eihän sillä voi ilmaista mitään korkeampaa henkistä sisältöä, puhumattakaan filosofiasta. Eli tämä oli se yleinen käsitys. Ja tätä taustaa vasten voi nähdä, että Lönnrotin Kalevala, voisi sanoa, oli aika paukku aikanaan. Ja isku vasten kasvoja sen ajan sivistyneistölle, että tämmöinen valtava runoaarre oli Suomen kansassa. No, näitä runojahan keräsi muutkin kuin Lönnrot, mutta Lönnrot kuitenkin teki sen päätyön. Ja jostain muistan, että olisin lukenut, että Lönnrot näillä matkoillaan kiersi veneellä, kävellen ja hevosella, mutta pääsääntöisesti kävellen suurin piirtein 20 000 kilometriä näillä runonkeruun matkoilla. Että ne on vaatineet uskomatonta sinnikkyyttä, ja ne oli niin kuin tosi vaikeita monesti nämä matkat, että hänellä oli sitkeyttä ja sinnikkyyttä tässä.
Ja näihin matkoihin sisältyy myös vaaroja. Nimittäin esimerkiksi tuolla Karjalan sydänmailla kulkiessaan, niin hänet jopa uhattiin tappaa. Ja syy oli se, että paljastui, että hän on lääkäri. Ja siihen aikaan uskottiin näillä perukoilla erämaissa, että lääkärit levittävät rokotusten kautta tauteja kansaan. Eli kolera ja lavantauti ja muut tällaiset oli itse asiassa lääkäreiden rokotuksilla levittämiä tauteja. Ja mehän tiedämme maailmasta, että tänäkin päivänä näin tapahtuu. Joissakin maailman kolkissa yhä edelleen vastustetaan isorokkorokotuksia ja muuta. Ja parhaimmissa tarinoissahan rokotusten kautta asennetaan meille aivoihin implantteja. Että tämä salaliittoteoriat kyllä kukoistaa edelleenkin maailmassa. Mutta näin siis myös silloin 1800-luvulla. No usein kuulee sanottavan, että eihän mitään Kalevalaa oikeasti ole olemassa. Se on Lönnrotin mielivaltaisesti kokoama runoteos näistä. Ja jopa niin, että hän keksi itse sinne runoja ja sanoja ja siivosi tämän rikkaan kiroamiskulttuurin ja perinteen ja sukupuolisanaston, joka näissä monissa Kalevalan runoissa esiintyi. Ja tällä tavoin on yritetty vähätellä tätä Lönnrotin Kalevalaa. Tosiasia mielestäni on kuitenkin, että ei mitään Kalevalaa tietystikään olekaan, ellei olisi tätä Lönnrotin Kalevalaa. Muuten meillä olisi vain iso määrä runoja kansallisarkistossa, eikä kukaan joitakin akateemisia tutkijoita lukuun ottamatta tietäisi niistä yhtään mitään. No, alun perinhän kaikki nämä suuret eepokset ovat olleet suullista kertomaperinnettä, ja ne on vasta myöhemmin yleensä merkitty kirjallisesti muistiin. On käsittääkseni Mahabharata, Bhagavad Gitaa ja nämä intialaistenkin pyhät kirjoitukset on alun perin olleet vain suullista perinnettä. Ja sillä tavoin täytyy niin kuin tavallaan ihmetellä itse asiassa, että sen ajan näitä runonlaulajia tai siis itse asiassa tietäjiä, jotka ovat osanneet pukea nämä syvät viisaudet tällaiseen muotoon, että ne on säilyneet sukupolvelta toiselle. Niitä on ollut helppo toistaa, koska runollinen muoto ja lauluperinne ovat niin kuin laulaen on helpompi muistaa jotakin asioita. Eli kyllä ne ovat olleet viisaita ja taiteellisia näissä opetuksissa. No, mitenkä sitten tiedepiirit suhtautuvat aikanaan Kalevalaan ja yhä edelleenkin, niin ainakin osa niistä, niin sitä ainakin sen ajan monet tiedemiehet yrittivät todistaa, että sehän todellisuudessa on vain lainatavaraa monilta sivistyskansoilta, koska huomattiin, että näitä samankaltaisia runoja esiintyi Skandinavian Balder ja Edda runoissa ja monissa muissa tällaisissa, että ikään kuin Kalevalan runot olisivat vain toisintoja näistä muiden kansojen kulttuuri- ja sivistyskansojen runoista ja suomalaiset olisivat niitä vain kopioineet ja muokanneet hieman omaan muotoon. Eli jopa niin, että mielestäni huikein esimerkki on tämä Karle Kruun, joka oli silloin pidettiin yhtenä korkeimpana Kalevala-auktoriteettina, kuinka hän selitti maailman syntyrunoa, että kuinka se on syntynyt, se on itse asiassa virolainen kiikkulaulu, jonka
tämmöinen nuori tyttö, se on keinussa kiikkunut ja katsonut taivaalle ja siellä on lentänyt pääskysiä. Ja sitten se on saanut siitä mieleen tämmöisen mieleyhtymän, että maailmankaikkeus on syntynyt linnun munasta. Ja hän oikein käyttää vaivaa todistaakseen tämän teorian, ja johon sitten Pekka Ervast kirjassaan Onko Kalevala pyhä kirja? Mielestäni hyvin ansiokkaasti vastaa, että ei niin suurta mielikuvitusta ei virolainen tyttö osannut omata, että hän olisi osannut laulaa maailman syntyrunon tässä kiikkuessaan. Että kyllä tämä on niin kuin aivan uskomaton selitys tälle asialle. No me tiedämme muun muassa Martti Haavion 50-60-luvulla tekemistä tutkimuksista, että ja Pekka Ervast omassa Ruusuristin perustaja Pekka Ervast 1916 jo esitti, että tämä maailmankaikkeuden synty munasta on ikivanha tarina ja sillä tavoin yleisesti tunnettu, ja siihen sisältyy jotakin vertauskuvaa, ja vertauskuvallisesti se on hyvin niin kuin pätevä, koska se on levinnyt yli, voisi sanoa, että yli koko maapallon kaikkien kulttuurien keskuudessa on hyvin tunnettu tämä tarina. Siitä tietysti voi ajatella, että se on niin kuin lainatavaraa, mutta miksi omaksua jokin tarina, ellei siinä olisi jotakin, joka on niin kuin totta, tai se on symbolina, vertauskuvana niin kuin mahdollisimman todenmukainen. No siis tiede ei oikein ole tätä Kalevalaa löytänyt muuta kuin runoina. Mutta sen sijaan taiteilijat inspiroituivat heti, voisi sanoa heti melkein alkuunsa Kalevalasta, ja tuolle inspiroitumiselle ei mielestäni edelleenkään näy vielä loppua, koska nykyisetkin taiteilijat inspiroituvat Kalevalasta ja tekevät Kalevala-aiheisia teoksia. Jokainen meistä tietysti tuntee kansallisen ikonostaasian kuuluvat Akseli Kaleen Kallelat, monet Kalevala-aiheiset maalaukset ja sitten Sibeliuksen sävellykset, joita on lukuisia, jotka ovat inspiroituneet juuri nimenomaan Kalevalasta. Ja kansallinen herääminen ja Kalevalan inspiroimat taideteokset loivat mielestäni sitä henkistä perustaa, jossa syntyi itsenäisen Suomen syntysanat ja peruskivet. Kaikki tämä on meille tietysti tuttua ja tunnustettua, mutta onko vielä jotakin, jota voisi kutsua henkiseksi perinnöksi? Olemmeko ymmärtäneet noiden Kalevalan runojen sisältöä ja vertauskuvallisuutta? Me täällä Ruusuristissa olemme yrittäneet tulkita ja avata Kalevalan runoja teosofian antamilla avaimilla. Teosofisen liikkeen perustaja Helena Petrovna Blavatsky totesi aikanaan, että mytologioita ja vertauskuvia voi avata 7 eri avaimella. Ja jokaista avainta voi vielä kääntää 7 kertaa tuossa lukossa. Eli tulkintoja on vähintäänkin 49. Ja sitten jos otetaan nämä muunnelmat, niin sehän on kai jotakin 7 tai jotakin 7 potenssiin 7. Mutta H.P. Blavatsky toteaa aikakauslehti Luciferissa vuonna 1888 Suomen kansalliseepoksesta Kalevalasta seuraavaa, että viimeinen osoitus tuon suuremmoisen järjestelmän, jota opetuslapset nimittävät muinaiseksi viisaususkonnoksi eli salaiseksi opiksi,
yleisyydestä kaikkina aikoina ja kaikkialla saapuu luoksemme eräältä verrattain vähän tunnetulta kansalta, joka asuu autiossa, villissä maassa, jonne vierasmaalainen harvoin eksyy. Kalevalasta, Suomen kansalliseepoksesta, löydämme muinaisen filosofian jälkiä, jotkut ilmiselviä, toiset verhotumpia ja kätketympiä. Tämä eeppos ei voi olla 3000 vuotta nuorempi, luultavasti paljon vanhempi. Ja vaikka se on siis kirjoitettu muistiin, hän lisää vasta äskettäin, niin, tämä on elänyt suullisena perintönä. Ja pääosa näistä runoista kertoo Suomen kansan mahtavasta menneisyydestä, jolloin tämä suuri kansa eli Mustanmeren ja Kaspianmeren tienoilla. Ja hän vielä mainitsee, että suomalaisella kansalla on ollut merkittävä suhde slaavilaisiin kansoihin nähden, varsinkin Venäjään. Ja että tuo suhde on ollut samanlainen kuin mystinen kuin Tessalian maagikoiden ja noitien suhde muinaisiin helleeneihin. Ja venäläisessä tarustossa usein mainitaan suomet koldooneina. Hän yhdistää tämän venäläisten koldoonit vähän niin kuin kaldealaisiin, että suomalaiset olivat tämmöisiä maagisia noitavoimia omaavia kansoja, joilla oli hyvin niin kuin erikoinen suhde Venäjän kansaan. Ja Blavatski ylistää siis Kalevalaa yhtenä tämmöisenä mahtavana eepoksena, jonka jopa niin, että hän ottaa pääteoksensa Salaisen opin toisen osan motoksi pätkän Kalevalaa. Ja tämä on tietysti aika erikoista, että hän näin tekee. Tai ei sinänsä tietysti meille suomalaisille, jotka Kalevalaa tunnemme, niin ole mitään erikoista, mutta että hänellä ei ollut varmaan mitään syytä meitä jotenkin mielistellä tai nostaa esiin muuta kuin sen perusteella, että Kalevalassa todellakin on jotain syvällistä ja merkille pantavaa. No itselleni H.P. Blavatski on merkittävä teosofinen auktoriteetti, ja sellaiseksi luen myös Rudolf Steinerin Saksassa toimineen, aluksi teosofisen liikkeen ylisihteerinä toimineen ja myöhemmin sitten antroposofisen liikkeen perustajan, joka siis vaikutti 1800-luvun alkuvuosikymmeninä. Ja Rudolf Steinerhan vieraili Suomessa 2 kertaa. Ensimmäisen kerran vuonna 1912, jolloin hän oli vielä Saksan teosofisen seuran ylisihteeri, ja hänet oli kutsuttu Suomen teosofisen seuran vuosikokoukseen kunnia vieraana. Ja silloin Ruusuristen perustajajohtaja Pekka Ervast oli Suomen teosofisen seuran ylisihteeri. Ja Pekka Ervast toimi kääntäjänä hänen näissä julkisissa esitelmissään ja muissa tilaisuuksissaan. Hän siis piti muutaman luennon ja vastasi myös kysymyksiin täällä ollessaan. Tuohon aikaan hän Saksasta reitti Suomeen kulki Turun kautta, ja Turusta hän tuli sitten junalla Helsinkiin, ja kerrotaan, että hän oli hieman hämmentynyt, ja nämä saksalaiset vieraat seurue, joita oli hänen mukanaan, että häntä vastassa oli kummallisiin kalevalalaisiin asuihin pukeutuneita pitkätukkaisia miehiä ja naisia. Eli tämä vastaanottokomitea oli varsin kummallisen näköinen saksalaisten mielestä. No, se vaan kuvasi sitä, että teosofisessa piireissä oli jo silloin mahtavaa
Kalevala innostusta. Hän piti siis täällä muutaman yleisen julkisen luennon ylioppilastalolla, jotka eivät käsitelleet kuitenkaan millään tavoin Kalevalaa, vaan enemmänkin keskittyi elementaariolentoihin ja luonnonhenkiin ja niiden jollakin tavoin ilmenemistä myös tässä suomalaisessa kulttuurin tai Suomaan jollakin tavoin niin kuin tähän maantieteellisyyden aspektista katsoen. Ja vuonna 1913 hän tuli toisen kerran, mutta tuli itse asiassa jo enemmänkin. Hän oli jo eronnut teosofisesta seurasta tai hänet oli erotettu, miten se nyt tulkitaan. Hän tuli perustamaan antroposofisen seuran Suomen osastoa. Mutta mielenkiintoista on, että vuonna 1914 hän vielä palasi suomalaisuuteen ja Suomen suhteeseen ja Kalevalaan. Hän piti 3 esitelmää Dornahissa, joka oli siis tämä antroposofisen seuran pääkallon paikka Sveitsissä. Ja näissä esitelmissä hän tuo hyvin merkittäviä lausuntoja esiin, jotka voivat hämmästyttää meitä yhä uudelleen. Sillä ne laajentavat Suomen kansan suomalaisuuden ja Kalevalan henkistä sisältöä hyvin merkittävällä tavalla. Rudolf Stannerillahan oli hyvin selkeä näkemys siitä, kuinka historian saatossa kansat ovat aina olleet vuorovaikutuksessa keskenään ja kuinka niillä on ollut erilaisia tehtäviä ihmiskunnan henkisen evoluution ja kulttuurikausien saatossa läpi vuosituhanten. Teosofian perusoppeaan on, voi sanoa, tietoisuuden evoluutio. Puhutaan juuriroduista, joita on 7 ja jokainen niistä jakautuu 7 alarotuun. Rudolf Steiner käytti nimitystä kulttuurikausi, mikä on mielestäni paljon onnistuneempi, kuten myös Pekka Ervast myöhemmin puhui vain kulttuureista. Ja olemme nyt siis 5. juurirodun 5. kulttuurikaudessa ja 4. manvantarassa, jos näin teosofisesti lyhyesti ilmaisee. Mutta teosofia on aina esittänyt, että kulttuurien, rotujen, kansojen, kohtaloiden takana on henkinen ohjaus. Puhutaan bodhisattvoista, manuista ja kansallisdeevoista eli kansallishaltioista, kuten Pekka Ervast tahtoi nimittää. Ja Pekka Ervast sanoo, että muinaisella Suomen kansalla on ollut merkittävä tehtävä muinaisuudessa ja myös nyt mahdollisuutena ja nyt ja tulevaisuudessa mahdollisuutena tämä tehtävä. No, referoin tässä lyhyesti näitä ja luon ehkä jotain otteita näistä Rudolf Steinerin Dornahissa pitämistä esitelmistä, eli se on ilmestynyt kirjana nimeltä Suomi ja Kalevala, ihmisen yhteys luonnon henkisyyteen. Ja siis ne on pidetty Dornahissa 1914. Hän muun muassa sanoo, että syvällisellä tavalla Kalevala ilmaisee, että Suomen kansan suuruus perustuu siihen, että se oikeastaan valmistaa ykseyttä kolminaisuudessa, valmistaa kolminaisuuden sammuttamisen kautta sen ykseyden vastaanottamista, joka ei nyt enää ole vain inhimillistä ykseyttä, vaan jumalaista ykseyttä, jossa elää Kolkatan mysteerin jumalainen sankari. Hän tuo esiin, että Suomen kansalla oli erityinen kyky ymmärtää kolminaisuutta, ja tämä
kyky ei muilla Euroopan kansoilla ollut, vaan suomalaisuudessa ikään kuin eli tämä Väinämöinen ja Ilmarinen ja Lemminkäinen jollakin tavoin ihmeellisesti hänen mielestään sellaisena sisäisenä ymmärryksenä, mikä tämä tällainen kyky oli niin kuin Euroopan muilta kansoilta hävinnyt. Ikään kuin, että me ymmärtäisimme paremmin, hän nimenomaan käsittää sen niin, tai sanoo, että me ymmärrämme kolmiyhteistä Jumalaa paremmin kuin muut. Hän oli myös hämmentynyt siitä, että Suomessa oli tämmöinen niin sanottu atavistinen selvänäkö säilynyt paljon pidempään kuin muilla Euroopan kansoilla, joista ne hänen mukaansa olivat alkaneet kadota jo 1400-luvulta lähtien. Mutta täällä Suomessa edelleenkin oli verenperintönä jotakin mystistä ja maagista. Ja hän tuo, tämä on mielestäni hyvin merkittävä. Mä olen lukenut tämän kirjan monta kertaa, mutta nyt ensimmäistä kertaa minä niin kuin ymmärsin, mitä hän oikeasti tässä sanoo, vai ymmärsinkö oikein. Hän sanoo, sanoin, että Kalevalassa on suuremmoisella tavalla ilmaistu, kuinka Suomen kansan oli suoritettava tämä valmistus. Sillä tavalla, että Kalevalan loppuun on merkittävällä tavalla mukaan otettu Kolkatan mysteeri. No siellähän on siis tämä Marjatan pojan syntymä ja Marjatasta tulee Karjalan uusi kuningas ja Väinämöinen suuttuneena lähtee sitten pois kuparisella purrellaan vaskisella veneellään. Mutta Runo Steiner jatkaa. Kristus astuu esiin Kalevalan lopussa, mutta hänen vaikutuksensa tavoitettaessa suomalaiset jättävät Väinämöisen maan, mikä ilmentää sitä, että se alkuperäinen suuruus, se merkityksellinen, joka on tullut suomalaisuuden kautta Eurooppaan, on kristinuskon valmistusta. Ja että se ottaa kristinuskon kuin tietona, viestinä ulkoa päin. Ymmärrän tämän lauseen niin, että Rudolf Steiner sanoo, että suomalaiset valmistivat Euroopan kansan vastaan, Euroopan kansat vastaanottamaan kristinuskon. Kummallista. Mitä sillä tarkoitetaan? Eli monissa yhteyksissä tuodaan esiin, että Suomen kansa ei suinkaan ollut mikään pieni eikä vaatimaton eikä mitätön kansa. Näitä tutkimuksia on vaikka kuinka paljon, että Suomen kansa itse asiassa oli suuri, mahtava kansa, joka muinaisuudessa täällä Euroopassa vaikutti ja sillä oli hyvin merkittävä rooli Euroopan kehityshistoriassa. Mutta tietysti me olemme siitä vain niin kuin pieni sirpale tai jäänne tai mitä me nyt olemme. Joka tapauksessa geneettisesti me olemme tosi kummallinen kansa, ainutlaatuinen maailmassa, sillä täällä on geeniperimä, jota ei ole millään muulla kansalla. Osin se on läntinen, osin itäinen, mutta osin kuitenkin niin, että suomalaiset on geneettisesti täysin omalaatuinen kansa. Ehkä se johtuu tietysti maantieteestä, että olemme niin syrjässä olleet. Eikä harva ole viitsinyt tänne pohjan perukoille tulla. Ja Rudolf Steiner vielä myöhemmin sitten jatkaa tästä samasta aiheesta. Hän kysyy, voi kysyä, mikä merkitys on kansalla, jolla on ollut maisessa kehityksessään niin tärkeä vielä myöhempiin aikoihin säilyvä tehtävä kuin muinoin suurella Suomen kansalla ja joka säilyy vielä myöhempiin aikoihin. Eli hän tuo tämän esiin, että Suomen kansa on ollut niin suuri ja merkittävä, että
että se tehtävä on ollut niin suuri ja merkittävä, että sen vuoksi Suomen kansa yhä edelleenkin on olemassa. Ja hän sanoo, että se, ja voisi sanoa, että se, mitä Suomen kansa on säilyttänyt, tulee itäisen Euroopan omaksi tunnoksi. Ja sanotaan, että tuleva slaavilainen kulttuuri tai tuleva kulttuurikausi on slaavilainen, ja Suomen kansalla pitäisi olla sitten tähän erityinen vaikutus nimenomaan tällaisena omatuntoaspektina. Mutta tulevaisuutta Rudolf Steiner viitoittaa vielä, että on tultava ajan, jolloin kehityksen tehtävien ymmärtäminen valtaa sydämet, jolloin Suomen kansan keskuudessa alkaa Kalevalan ajatusten elpyminen. Tällöin modernin hengentieteen ajatukset henkistävät ja läpäisevät tämän ihmeellisen Kalevala-eepoksen, ja se saatetaan kaikessa syvyydessään koko Euroopan tietoisuuteen. Ja lisää vielä, että Euroopan kansat kunnioittavat Homeruksen eepoksia, mutta Kalevala on virrannut sielun elämään vielä syvemmistä perustoista, vaikka sitä ei vielä nykyaikana ymmärretä. Kerran kuitenkin ymmärretään, kun hengentieteen oppeja tullaan käyttämään maakehityksen henkisten ilmiöiden ymmärtämiseen. Jään sanoa, että Kalevalan kaltaista eepposta ei voi säilyttää muuten kuin elävässä elämässä sellaisten sielujen avulla, joiden ruumiillisuudet ovat sukua Kalevalan luomisvoimille. Hän korostaa, että tämä Kalevalan henkinen perintö, sen pitäisi tämän hengentieteen läpäistä. No me täällä ymmärrämme myös, että teosofis ruusuristilainen elämän ymmärrys, kun läpäisee tämän Kalevalan, niin se myös samalla selittää ja avaa sen. Eihän sitä mitenkään muuten voi oikeastaan ymmärtää. Näin siis Rudolf Steiner varsin syvällisesti ja ylistävästi puhuu Kalevalasta ja itse asiassa vähän niin kuin jättää meidät ihmettelemään, että onko todellakin Kalevalan perintö niin valtava, että se sillä olisi niin kuin merkitystä meille tai koko Euroopalle. No silloin 1912 hän vastasi myös yleisön antamiin kysymyksiin, ja häneltä muun muassa kysyttiin, että Suomessa on ihmisiä, jotka ovat alkaneet epäillä, onko Suomella mitään tulevaisuutta. Toisia taas, jotka ovat täynnä intoa suomalaisen kulttuurin puolesta. Miten uskotteko te, että Suomen kanssa suojelushengellä voisi olla mitään tekemistä maailman näyttämällä? Ja hän vastaa, että on luonnollista, että hengentieteilijät eivät tällaisissa kysymyksissä voi mennä liian pitkälle väitteissään, eivät kaastua määrätyn rajan yli. Mutta hän sanoo myöhemmin sitten, että hän oli pitänyt Oslossa joitain esitelmiä, ja hän sanoo, että muutamilla pienillä kansakunnilla on paljon suurempi merkitys kuin ihmiskunnan lähimmässä tulevaisuudessa, kuin yleensä ulkoisessa maailmassa uskotaan. Että kansat, jotka ovat eläneet syrjässä ja joilla on vanhaa viisautta, niin ne ovat tietoisesti olleet niin kuin syrjässä kehittääkseen omaa itsenäisyyttään ja tullakseen sitten sitä kautta vaikuttamaan Euroopan kansoihin. Ja näiden kansojen joukkoon hän luki suomalaiset. Ja hän vielä korostaa, että en tee tätä siitä syystä, että nyt seison teidän edessäni ja tahtoisin teitä imarrella, vaan sen tähden, että se on vakaumukseni. Ja hän oli sitä mieltä, että Kalevala ja suomalaiset tulevat vaikuttamaan Euroopan yleiseen kehitykseen
paljon suuremmin kuin mitä meidän kansamme koko edellyttää. No, tietysti voi ajatella, että no juu, kyllähän tässä nyt taas meitä kehuttiin, mutta tosiasia on, että jos me ajatellaan millä mittarilla hyvänsä mitattuna Suomen kansa on 10 parhaan joukossa, puhuttiin sitten koulutuksesta, elintasosta, korruption vähyydestä tai mitä hyvänsä mittareita ihmiskunnassa on kehitetty. Ja nimenomaan nämä kaikki niin kuin nämä tulokset on ei suinkaan suomalaisten itsensä ilmaisemia tai tutkimukset, että ulkomaalaisethan meitä kehuu ja Helsinki on maailman paras, yksi maailman parhaista kaupungeista ja paras paikka ja niin edelleen. Että sillä tavoin Suomen kansaahan ylistetään, ja itsekin tapasin, kun olin Intiassa, niin amerikkalaisen miehen, ja keskusteltiin, olemme kumpikin olleet tapaamassa buddhalaisia opettajia siellä, niin hän oli ehdottomasti sitä mieltä, että Suomi on maailman paras maa. Yritin väittää vastaan, että eikö nyt Ruotsi, Tanska, Hollanti, näissäkin ole, niin kuin, mutta että Skandinaavia yleensä, hän sanoi, ei, minä olen käynyt niissä kaikissa, kyllä Suomi on ylivoimainen. No en alkanut hänen kanssaan riitelemään asiasta, mutta meillähän tietysti täytyy esittää, kuinka kurjaa meillä on, kuinka kurja hallitus meillä on ja tämä kaikkinainen kurjuus, mikä meitä ahdistaa ja lisääntyy koko ajan yhä kiihtyvällä vauhdilla, niin tämä on se, mitä julkisuudessa ja tiedotusvälineistä saamme lukea. Mutta palataan nyt sitten vielä Kalevalaan ja Rudolf Steinerin näkemyksiin. Rudolf Steiner, hänelle esitettiin myös seuraava kysymys. Kalevala näyttää meille, että on syytä voida puhua vanhasta suomalaisesta kulttuurista. Mutta kulttuuri aina edellyttää korkeampaa vaikutusta. Sen tähden voidaan ehkä puhua vanhoista suomalaisista mysteereistä. Tiedättekö, mitä lajia nämä mysteerit olivat? Tahdottako niistä puhua? Hän sanoo, että hän on ulkomaalainen ja ei ikävä kyllä kykene lukemaan Kalevalaa alkukielellä, koska käännökset ovat aina sitten vain niin kuin semmoisia surkeita tai sillä tavoin ne eivät tuo esiin sitä runollista kauneutta, mikä alkuperäiseen tekstiin aina sisältyy. Mutta toisaalta jos luette englanniksi Kalevalaa, niin jos joiltakin osin sitten kun suomentaa sen englanniksoksen, niin sitä kautta tulee ikään kuin selkeämmin esiin, mitä siinä tahdottiin sanoa. Se on hyvin jännää yrittää niinkin tehdä sitä. Mutta Rudolf Steiner sanoi, että kun hän tutustui Kalevalaan, niin minua hengentieteellinen heti hämmästytti, että Kalevalan suuremmoisten kuvien takana on sellaisia vanhoja mysteerisalaisuuksia, jotka koskevat ihmissielun tärkeimpiä salaisuuksia. En ainoastaan ole nähnyt Kalevalan sankareissa tavallisia sankareita, niin kuin kansalliseepoksissa yleensä, vaan suuria henkisiä voimia ja valtoja. Sankarien kolminaisuus kuvasi ihmissielun kolminaisuutta, josta olen teoksissani puhunut sekä vanhimpien eurooppalaisten mysteereiden että myös rosenkreutzilaisten opetusten kautta. Näin siis Rudolf Steiner hehkutti Kalevalaa ja suomalaisuutta. No, voi sanoa, että olen ehkä tässä sortunut suomalaisen nöyrän mielenlaadun perussyntiin, eli siihen, mitä muut ajattelevat meistä. Tätähän me aina kysymme. Jos saman sanoo joku suomalainen, niin siihen suhtautuu aina heti jotenkin epäillen.
että tämä nyt on sellaista itse kehua ja itse tehostusta vaan. Jos ajatellaan, miten otettiin vastaan Pekka Ervastin Kalevalan avain vuonna 1916, niin tieteelliset piirithän sivuuttivat sen tyystin tykkänään ja sanoivat, että hän on aivan väärillä jäljillä, kun hän puhui kansamme muinaisesta menneisyydestä ja mysteerioviisaudesta ja niin edelleen. No, Pekka Ervast sanoi, että hän teosofisessa piireissä hän oli jo Martti Humu eli Maria Ramstedt esittänyt tulkintoja Kalevalan runojen henkisestä syvästä sisällöstä, mutta Ervast sanoi, hän oli ruotsinkielisestä kodista kotoisin, että hän ei oikein siihen Kalevalaan päässyt sisään eikä oikeastaan ymmärtänyt sitä laisinkaan, vaikka olikin tällainen kielinero. Hän puhui 9 eri kieltä, niin hän sanoi, että suomen kieli oli hänelle kaikista vaikein, että hän itse asiassa vasta aikuisiällä oppi suomen kieltä. Ja jos oikein tarkkoja ollaan, niin hän ei ainakaan tällaisessa puheessaan mitenkään välttämättä kauhean hyvää suomen kieltä puhunut ja käytti varsin omaperäisiä ilmaisuja. Mutta kuitenkin Ervast oli, hänellä oli vahva näkemys näistä asioista, ja hän sanoi, että tämä näkemys perustui siihen, että kun hänet oli vihitty henkisessä maailmassa suomalaisiin mysteereihin, niin vasta sitten hän uskalti näistä asioista ruveta puhumaan. Ja Kalevalan avaimen alkupuheessa hän sanoo, että kun nyt sitten H.P. Blavatsky ja Rudolf Steinerkin ovat puhuneet Kalevalasta, niin ehkä hänkin uskaltaa vähän valaista tätä asiaa. Ja mielestäni Kalevalan avain on säilyttänyt kyllä asemansa sellaisena peruskirjana, jota kautta Kalevalan tutkiminen on syytä aloittaa. No, aikoinaan myös 80-luvulla Tapio Kaitaharju puhui kirjassaan, jotka myöhemmin sitten nämä hänen esitykset koottu kirjaamme suomalaiset, Suomen kansan muinaisuudesta ja mahtavasta historiasta, joka sitten otsikoitiin sanomalehdissä, että sekoilua Säätytalolla. Ja näitä hänen esitelmiä ei paljon arvostettu. No, tätä tarinaa on tietysti jatkanut meidän oma Väinämöisen juoksun poikamme Kalevala-tuntija Kauno Mannonen, jonka uuden ajan Kalevalan avain antaa näkökulmaa suomalaisuuden ja Kalevalan ymmärtämiseen. Eli tällä Ruusuristissa on kyllä harrastettu Kalevala-tutkimusta niin kauan kuin Ruusuristi on ollut olemassa, enemmän tai vähemmän, ja näitä kirjoja on sitten ilmestynyt ja julkaistu Ruusuristin toimesta. Ja merkittävä oli esimerkiksi Ruusuristin edesmenneen Uuno Poreen Kalevala-tutkimukset, jossa hän myös saattoi ottaa huomioon sen aikaiset uusimmat tieteelliset tutkimukset, nimenomaan tämän Martti Haavion tutkimukset, jotka yhtäkkiä tukivatkin Pekka Ervastin esityksiä. No, näitä Kalevala-tutkimuksia on tietysti myös tehty totta kai sitten antroposofisen liikkeen parissa, ja ennen kaikkea Seppo Huunonen on ollut sellainen Kalevala-inspiroitunut tutkija, jonka kirja Uuden laulun Kalevala on tuollakin kirjakaupassa myytävänä, ja tuossa aulassa voitte katsoa, on myös hänen
Kalevalan inspiroimat reliefit. Ne on itse asiassa mitallisarja, jonka hän teki, ja nämä alkuperäisteokset on tällaisina reliefeinä, jotka hän sitten lahjoitti tänne Ruusuristiin. Ja Kalevalan taiteilijoista on syytä tietysti mainita, jokainen, joka käy Ateneumissa, niin voi nähdä Heikki V. Virolaisen, ruusuristilaisen taiteilijan inspiroituneita Kalevala-veistoksia ja myös sillä tavoin hän omalta osaltaan jatkoi tätä Kalevalan taiteilijoiden inspiraatiota. Mutta en ole vielä oikeastaan avannut millään tavoin Kalevalan henkistä aspektia tässä esityksessäni. Kesällä kävin Kuhmon Juminkeossa, joka on siis tämmöinen Kalevala-keskus, ja katselin sitten, mitä siellä esitetään Kalevalasta, ja siellä oli sitten Kalevalan käännöksiä ja Kalevalan kirjallisuutta suuret määrät ja jotain pieni taidenäyttely ja niin edelleen, arkkitehtonisesti kaunis rakennus, mutta yhtään tällaista Kalevalan henkistä sisältöä avaavaa kirjaa en siellä nähnyt, ja yritinkin oppaalle, joka innokkaana selitti näistä Kalevala-teoksista, että oletko lukenut yhtään sellaista kirjaa, niin kuin esimerkiksi Pekka Ervastin Kalevalan avainta. Tämä kirja oli täysin tuntematon hänelle. Eli voi sanoa, ja myöskin Ateneumissa, kun oli tämä Kalevala-juhlavuoden näyttely, suuri Kalevala-näyttely, niin siellähän oli myös tuotu paljon kirjoja, niin ainakin aluksi siellä ei ollut kyllä yhtään. Ei ollut Kalevalan avainta, ei Uuden laulun Kalevalaa, eikä mitään näitä Kalevalaa selittäviä teoksia, joissa olisi ollut tätä teosofista gnoossista. Eli voi sanoa, että edelleenkin Kalevalan henkinen perintö on kyllä tiukasti pimitettynä suurelta rahvaalta. Ja mielestäni kuitenkin tätä Kalevalan henkistä perintöä, mielestäni sitä on mahdoton ymmärtää ilman teosofisia avaimia. Jo Eino Leino aikanaan totesi, hän oli teosofisen seuran jäsen, ja hän arvosteli sitten Sunnuntai-lehteen 1917 Pekka Ervastin Kalevalan avainta ja antoi siitä varsin positiivisen lausunnon, kiitteli sitä, niin hän aika mielenkiintoisesti kääntikin asian niin päin, että Kalevala on meidän ikioma ikkuna teosofiaan, eikä niin, että teosofian kautta voimme tutustua Kalevalaan, mikä oli hieno oivallus. Itselleni Kalevalan avain on ollut se avain, joka antaa teosofisille peruskysymyksille runollisen kuvan niistä. Maailman synty, ihmisen henkinen kehitystie ja monet syvät salaisuudet ovat Kalevalassa selitetty varsin seikkaperäisesti. Ne ovat vain kätketty runokuviin, vertauskuviin ja kieleen, joka ei avaudu tämän päivän ihmisille. Aikoinaan, kun Väinämöinen sitten väistyi tämän Uuden Karjalan kuninkaan Marjatan pojan tieltä, ja Kalevala kuvaa, että hän sitten purjehti vaskisella purrellaan taivoisiin, ylös taivoisiin, niin hän ennusti, että hän vielä jonakin päivänä palaa. No meidän ruusuristiläisten näkemys on, että Väinämöinen on palannut. Suomen kansaa itsenäisenä kansakuntana ei olisi koskaan syntynyt, ellei
sen takana olisi kansallishaltijana, henkisenä, kansallisdeevana tai enkelinä, miten se nyt sanoo. No mielestäni tämä Pekka Ervastin käyttämä nimitys kansallishaltija on hieno, hieno ja suomalainen sana. Niin hän on sitä mieltä, että Väinämöisen inspiraatio on synnyttänyt tämän kansan ja saanut sille aikaan itsenäisyyden. Ja tässä työssä on tietysti ollut mukana niitä ihmisiä, niitä vihittyjä suomalaisia, jotka ovat sitoutuneet tämän kansan henkisen kasvun kehitykseen. Mutta mielestäni Väinämöinen siinä merkityksessä, kun Rudolf Steiner sitä penää tai esittää, tai sitten Pekka Ervast, niin häntä ei vielä kaivata, ei katsota, eikä kaivata riittävästi, jotta hän voisi tulla uuden sammon saattajaksi, kuten hän lupasi. Mutta päätän tämän esitykseni Kalevalan sanoihin Väinämöisen suulla, että annapas ajan kulua, päivän mennä, toisen tulla. Taas minua tarvitaan, katsotaan, kaivataan uuden sammon saattajaksi, uuden soiton suoriaksi, uuden kuun kulettajaksi, uuden päivän päästäjäksi, kun ei kuuta aurinkoa eikä ilmaista iloa. Kiitos. Olisiko kenelläkään mitään kommentoitavaa, kysyttävää aiheesta, että syntyisikö täällä sitten keskustelua? Marjo, ole hyvä. Mihinkä kohtaan tätä kalevalaista maailmaa se kantelikaa kuuluu? Siinä on paljon lauluja ja runoja, jotka kalevalaiset naiset yleensä tuntee sitä vähän enemmän. Kyllä. Tuli mulle mieleen. Niin. No, siellä on tätä kalevalaista runoperintöä, että Kalevalaahan ei todellakaan ole mahdutettu kuin pieni osa näistä Kalevalan runoista. Ehkä ne päätarinat, että Kantelettaren runot kai on enemmänkin sitten runoja, että en tiedä onko niissä nyt sitten, itse asiassa en ole lukenut Kanteletarta koskaan. Aija, osaatko sanoa? Vastata, että ihan sama nelipolvit rokeenissa on. Ja sitten jos mainitsit sitä Marjatasta, niin nimenomaan Kantelettarissa on se vanhempi runo, eli se alkuperäinen Neitsy Maria, niin mistä tulee myös tämä Kristuksen ristiinnaulitseminen. Että se on, minä Kantelettarta hyvin tärkeänä niin kuin Kalevalan rinnalla, että se nyt vaan, tai Lönnruthan senkin keräsi ja kokosi, että ne on ehdottomasti niin kuin vähän, voisiko sanoa, esoteerisempi ja eksoteerisempi puoli samoista. Se syventää joitakin. Niin, eikö Kanteletarassa on nimenomaan tämä jouluna, Jumala syntyy paras poika pakkasella, että se on Kanteletare. Joo, kyllä. Niin, kyllä. Kiitos esitelmästä, oli mielenkiintoinen ja perusteellinen. Mutta yksi, mikä tuli mieleen, että on tämä Rissasten, Niilo ja Eeva Rissasen ja Sylvi Pöyryn näitä Kalevala-tutkimuksia, jossa tulee sitten esiin niin kuin tämä uudempi Kalevala, akateeminen Kalevala-tutkimus, missä tunnustetaan Ervastin Kalevalan avainen asema, joka on minusta aika merkittävä. Ja suosittelin sitä kirjaa, siinä on niin kuin ehkä tuoreen ja sitten aika viimeisin tieteellinen näkemys myöskin Kalevalasta. Joo. Se lähinnä perustuu, että Matti Kuusi oli tämmöinen, joka arvosti Kalevalaa, oli sitä mieltä, että mutta se on 80-luvulta, että hän esitti, että Ervast oli edelläkävijä ja oli sitä mieltä, että vielä tulevaisuuteenkin viitottava, että Ervastin Kalevala-tutkimukset olivat todella merkittäviä. Nythän on uusi
kirja ilmestynyt tämmöinen kuin Minna-Maria Fyrkvist, Teosofien suursuomi kirja, joka on tuolla kirjaston pöydällä, toin sinne olevalla aiheisia kirjoja, niin hän siinä tuo esiin sitten aika mielenkiintoinen näkökulma. Hän ikään kuin esittää, että Matti Kuusikin oli puolueellinen, koska hän on lukenut Ervastia. Mitenkä tämä maailma nyt oikein rakentuu, että hän on ikään kuin saastunut sitä kautta, joutunut teosofisen saastutuksen valtaan. Että mielenkiintoinen näkökulma tämäkin, että näin voi käydä, jos lukee teosofiaa, niin voi tulla siihen näkemykseen, että tämähän on ihan fiksua ja järkevää. No juu, jos ei tästä muuta, niin mennään kahville ja siellä voi vähän selailla niitä kirjoja tuossa kahvilan tuolla kirjaston pöydillä on, ja osa niistä on myynnissäkin, tai osa niistä löytyy tuolta kirjakaupasta sitten myytäväksi, niin et voi ostaa näitä Kalevala-kirjoja, eli missä sitten oikeasti avataan tätä Kalevalan henkistä perintöä. En nyt siihen puoleen kajonnut oikeastaan lainkaan tässä esityksessä. Kiitos.